mikä juttu. Tervetuloa uusille tulijoille. Ja oikein hyvää iltapäivää, arvoisat kuulijat. Nyt voi sanoa arvoisat kuulijat, koska on juhlaseminaarista kyse ja todellakin tämä on arvoisa tilaisuus. Meitä on täällä paljon paikalla. Tervetuloa vertaisarviointitoiminnan aikamatkalle vuodesta 2008 aina pitkälle tulevaisuuteen. Tämä vertaisarviointi on ASPA-säätiön jatkuvaa kehittämistoimintaa. Eli vertaisarviointi on tosiaan ASPA-säätiössä jatkuvaa kehittämistoimintaa. Sen tavoitteena on parantaa asumispalveluiden laatua. Tässä vertaisarvioinnissa kouluttautuneet palvelukäyttäjät lähtevät toiseen asumisyksikköön ja haastattelevat siellä muita palvelukäyttäjiä. Omassa asumisyksikössä tätä arviointia ei voi toteuttaa. Kaikkien asukkaiden vastauksista koostetaan palauteraportti, joka sitten viedään kuukauden kuluttua asumisyksikön asukkaille ja työntekijöille ja sosiaalityöntekijöille. Kaikille yhtäaikaisesti. Kukaan ei saa etukäteen tätä tietoa tästä palauteraportista, vaikka aika usein meiltä näin toivotaan. Palautteen on tarkoitus tehdä näkyväksi asumisyksikön arjen käytäntöjä, jotka toimivat kiitettävän hyvin tai jotka mahdollisesti kaipaavat muutosta tai kehittämistä. Huolestuttavia asioita tarvitsevat tai huolestuttavat asiat tarvitsevat pikaista muutosta ja puuttumista. Ne ovat usein sellaisia tilanteita, jotka jollain tapaa kyseenalaistavat ihmisoikeuksia ja niiden toteutumista. Onneksi niitä huolestuttavia asioita ilmenee aika harvoin. Mä olen Ilosen Milla ja mä toimin ASPA-säätiön Tampereen toimistolla. Sieltä käsin tämän vertaisarviointitoiminnan suunnittelijana. Ja tänä syksynä mulla on ollut ilo ja oikeastaan helpotuskin jakaa tätä työsarkaa projektityöntekijä Tiina Lehmussaaren kanssa. Sä voit vähän pilkutella sieltä. Joo. Tänään täällä aikakoneessa, täällä aikakoneen ohjaamossa tarkemmin ottaen, istuu vertaisarvioitsijat Anni Mannelin ja Kaitsu Lehtinen. Ja voisitteko te lyhyesti esitellä itsenne tässä kohtaa? Aloitanko mä? Joo. Joo. Tosiaan Anni. Oulusta tulin tänne tänään ja opiskelen Oulussa informaatiotutkimusta yliopistossa. Ja mitäs muuta on? Olin kesällä nyt ASPA-säätiöllä opiskeluyhdistyössä työharjoittelussa ja sitten tosiaan tässä vertaisarvioinnissa. Eli sitten Oulussa tai Oulun alueella tai Oulun läänissä, miten Milla se mulle milloinkin sanoo, niin koordinoin sitten tätä vertaisarviointia siellä niin kuin paikallisesti. Joo, mä olen Kai Lehtinen vertaisarvioitsija Naantalista ja olen Naantalin ASPA-palveluksessa tai asukkaana siellä. Ja olen toiminut vertaisarvioinnilla ihan alusta asti, että 2008 kun se aloitettiin, niin Mantikkaväen Raija oli yksi, joka tiesi asiasta 60 päiviä. Ja multa voi sitten joskus kysyä, mistä se on lähtenyt. Mä kerron kohta sitten. No niin, hyvä. Mä oikeastaan ajattelisinkin niin, että kun tämä vertaisarviointimenetelmä, niin se on syntynyt palvelun käyttäjien omasta ideasta ja omasta tarpeesta. Niin mä haluaisin oikeastaan ehkä pikemmin kuin Kaitsu ajattelitkaan, niin ajattelin sulta kysyä, että miten tämä sitten lähti liikenteeseen tämä toiminta ja missä te kokoonnuitte? No ensimmäinen vertaisarviointi tapahtui Helsingissä ja tämä lähti siitä, että Mantikkaväen Raija oli siinä ollut mukana ja semmoinen kuin Maria Mäki veti tätä projektia silloin ja hän kävi jokaisessa ASPA-palvelun yksiköissä kysymässä, kuka on halukas lähtemään tämmöiseen ja tehtiin nyt semmoinen 60 kysymystä, joista laitettiin pois 40. Sitten 30 kysymystä jäi sinne, jotka laitettiin sitten siihen tapetille. Ja ensimmäinen oli Helsingissä pyöräkellarissa.
jossa oli kaksi ryhmää. Meitä oli 4 vertaisarviota silloin. Oli 2 ryhmää, mutta sitä ei tule mitään, kun jokainen huuti päällekkäin. Ja sitten oli paljon samanlaisia vastauksia. Sitten me tehtiin sillä lailla, että jokainen tästä lähin yksitellen haastatellaan. Pyöräkellarissa. Olisitteko uskonut, että sieltä on tämä menetelmä lähtenyt? Siellä oli ensimmäinen vertaisarvio. Se oli Helsingissä muistaakseni Lauttasaaressa. Joo. Aivan. Sä lähdit sillä lailla sitten mukaan siihen. Ja mä lähdin sitten ja vaan ostaa asti. Sä kävit kysymässä, kuka oli halukas lähtemään, että tämä on mulle ihan, tämä on mulle hyvä homma. Tähän mä lähden varmasti mukaan. Ja olen siitä asti ollut. Ja mä tosiaan olen laitanut kysymyksiä tehnyt. Ja olen käynyt sen koulutuksen ihan ensimmäisiä. Kyllä. Kiitos. Kiva kuulla näistä ihan alkuvaiheista. Minäkään en niistä tiedä kauheasti, kun en ole ollut silloin vielä mukana toiminnassa. Joo, kyllä siellä on joskus tapeutukin. Ei jää nyrkeillä, mutta kuulla ainakin. Okei. No joo, siitä ei ehkä kuulla nyt tässä kohtaa enempää. Ei viitti kaikkia puhua. Joo. Kiitos, Kaitsu. Jotenkin musta tuntuu, että välillä tästä asiakaslähtöisyydestä on tullut vähän sellainen niin kuin trendisana tai sellainen muotivillitys niin sanotusti. On helppo sanoa, että me ollaan asiakaslähtöisiä, vaikka ei olla todellisuudessa edes pohdittu, että mitä se meidän organisaatiossa tarkoittaa, että me ollaan asiakaslähtöisiä tai asiakaslähtöisiä. Ja mä kyllä sanoisin tässä, kun mä kuuntelen Kaitsua ja sitä alkuvaihetta ja myös sen tietoisena siitä, että nämä kysymykset on palvelunkäyttäjien itse tekemiä ihan joka ikinen. Kyllä mä sanoisin, että me ollaan asukaslähtöisiä. Mun mielestä me voidaan ihan rehellisesti sanoa, että me ollaan asukaslähtöisiä. Ja jos mä mietin niin tätä hetkeä, niin täällä vertaisarvioinnin aikakoneen ohjaamossa voisivat yhtä hyvin olla esimerkiksi Miia tai Kirsi tai oliko tässä, tässä taisi olla kuvaa naisista, oliko? Joo. Sitten täällä voisi olla Lyyti tai Paula tai Elli tai Anssi tai Harri tai Mika tai Arto tai Evy tai Jarno tai Antti tai Jaana tai toinen Jaana tai sitten täällä voisi olla Topi tai täällä voisi olla Julia. Täällä on aika monta vertaisarvioitsijaa. Kuka tahansa teistä voisi olla täällä edessä tällä hetkellä. Me ollaan vielä tehty niitä arviointia. Niin, kaikki ei ole vielä tehnyt arviointia ja se on ihan hyvä kyllä tarkennus. Mutta tosi monet ihan nimet. Niin, kyllä. Ja tosiaan siis tällä hetkellä me ollaan koulutettu 63 vertaisarvioitsijaa ympäri Suomea. Että me pystytään aika nopeasti vastaamaan tähän laadunarvioinnin tarpeeseen. Kun ajattelee niitä, mistä lähdettiin, on 4 arviointia. Kyllä, niin silloin oli 4 arvioitsijaa. 2008 vuonna. Paljon on tullut lisää. Ja tätä rohkeata joukkoa me kutsumme Aspassa asumisen kokemusasiantuntijoiksi. Mä sanoisin, että ilman näitä ihmisiä Aspan arvo, tämä asiantuntijuusarvo, niin se jäisi aika laimeeksi. Et se on jotenkin, mä näen sillain, että nyt se on sellaista vahvaa jaettua asiantuntijuutta, jonka äärellä me ammattilaiset ei olla läheskään aina oikeassa. Ja meidän ei tarvitsekaan olla oikeassa. Se ei ole pääasia. Vaan se, että me voidaan yhdessä keskustella ja jakaa näkemyksiä ja ajatuksia. Ja haluaisin tuoda vielä niin kuin jotenkin sitä painottaa, että jokainen on sen oman asumisensa asiantuntija. Niin kuin tässä pöydässä istuvat vertaisarvioitsijat, niin olette niitä oman elämän asiantuntijoita myös. Ja vertaisarvioitsijat suunnittelee, ohjaa ja toteuttaa tätä toimintaa ja myös arvioi sen toiminnan toteutumista. Ja vuonna 2014, oikeastaan lokakuussa, niin meille kävi niin iloinen yllätys, että me satuttiin saamaan oikeusministeriön demokratiapalkinto. Ja nyt tänä viikonloppuna me sitten juhlitaan tätä palkintoa. Meillä on iltabileet ja me ollaan tultu isolla porukalla tänne Seinäjoelle. Ja mä sanoisin näin, että nyt
kun täällä on näin paljon vertaisarvioitsijoita paikalla, niin voisitteko te nostaa kättä ylös ja muut vois ehkä vähän taputtaa? Oisko ideaa? Koska se demokratiakaan ei ole aina itsestään selvää. Ei laisinkaan. Te olette myös sellaisia demokratian asiantuntijoita. Ja on tosi hieno, että meillä on tällainen rohkea joukko täällä ihmisiä kasassa. Kiitos teille. Mitä tästä sitten seurasi, kun me saatiin se demokratiapalkinto? Siitä seurasi sellaista, että näitä vertaisarviointeja alettiin tilaamaan. Kunnilla on tarve valvoa laatua ja palvelun tuottajilla on tarve kuulla asukasta, kuulla asiakkaan mielipiteitä. Sopiiko mikä, että otetaan hetken päästä? Käykö? Joo. Niin se on jotenkin, mä näkisin näin, että tämä toiminta, aluksi me saatiin sitä kovin paljon markkinoida, mutta nyt sille on ihan oikeasti tarvetta. Ja nyt meillä on tällä hetkellä sellainen 30 vertaisarvioinnin jono, jota me puretaan. Eli meillä on, jos teillä tulee kiinnostus tähän arviointitoimintaan, niin kannattaa olla yhteydessä ajoissa, koska nyt tällä hetkellä me varataan ensi vuoden toukokuuta näiden vertaisarviointien suhteen. Se on ihan sellainen aika kiireinen syksy meillä on tässä. Me ollaan haastateltu lähes 800 asukasta. Joo, tippuu vähän mikrofonin. On kohta täällä tälläin päävinossa. Joo. Ja näitä arviointeja on tehty 20 eri palveluntuottajalle, tai kunnalle, tai kuntayhtymälle, tai esimerkiksi järjestöpohjaisille palveluntuottajille. Yksityisille ja oikeastaan tosi monenlaista palveluntuottajaa on tässä, näette. Tämä vertaisarviointi soveltuu parhaiten palveluasumisen yksiköihin. Myös melko hyvin tuettuun asumiseen ja tehostetun tuen asumiseen, mutta aivan kaikkein vaikeavammaisille henkilöille tämä ei välttämättä toteudu, tai vaikeasti kehitysvammaisille, koska meillä ei ole vielä mahdollisuutta toteuttaa tätä muulla tavalla kuin haastattelemalla. Ja tämä perustuu kahden vertaisen niin kuin siihen keskinäiseen juttutuokioon ja haastatteluun. Mutta välillä on tulkkeja mukana ja välillä on sitten esimerkiksi viittomakielen tulkkeja tai puhevammaisten tulkkeja mukana. Et sillain se on ollut väylä, millä ihmiset saa äänensä kuuluviin. Mutta eikö vaan, että työntekijöitä me ei oteta mukaan haastattelutilanteeseen, eikä sit äitejä eikä isiäkään. Se on ehkä aika sellainen tiukka periaate meillä, että me halutaan kuulla nimenomaan asukkaan ääntä. Mutta tässä on ollut vähän sellaisia niin kuin määrällisiä tuloksia ja sitä sellaista perustietoa tästä, mutta nyt mä haluaisin teiltä vertaisarvioitsijoilta kysyä, että mitkä on sitten sellaiset laadulliset tulokset? Mikä merkitys tällä vertaisarvioinnilla on teille ja miten te näette, että mikä on sellainen tärkein tulos? Mä haluaisin puhua omista kokemuksista, että mä näen ne vertaisarvioitsijat aivan mielenkiinnosta ja kuinka hyvin voi tulla toisen kanssa ihmisen kanssa toimeen. Kun itsellä on mielenterveysongelmia ja pelkotiloja, tässä tapauksessa samanlaisia ihmisiä, vaikka on edellytty sairauksia, kuten CV-vammaa, kehitysvammaa ja muut. Toimin nyt säätiön koulutettuna vertaisarvioitsijana, käyn säätiön ja muiden asuntopalvelujen tuottajien luona arvioida sitä, miten paljon asukkaat voivat vaikuttaa omaan asumiseensa ja tuohon toimintaan. Saan auttaa toista ihmistä. On mielenkiintoista kysellä ihmisiltä heidän asumisistaan. Samalla omat sosiaaliset taitoni ja kykyni vaikuttaa omaan asumiseeni ja elämääni ovat parantuneet. Olen oppinut, että mielenterveyskuntoutujakin on ihminen ja olen ottanut sen positiivisesti vastaan. Itse olen ottanut vertaisarvion positiivisesti vastaan. Siinä on erilaisia ihmisiä. Se on minulle terapia ja kuntoutusta. Toivoisin, että mahdollisimman moni asuntopalvelujen tuottaja ottaisi
vertaisarviointia vastaan ja mahdollisimman moni vammainen mielenterveyskuntoutuja tulisi vertaisarviointiaksi. Samoin toivoisin, että yhteiskunta ottaisi enemmän vastuuta ja kantaa vammaisten elämään. Vammainen ihminen, myös mielenterveyskuntoutuja, mielenterveyspotilas leimataan ja luulen, että mielenterveyttä sairastava on aina sairas. Varmasti aivan totta. Nyt kun te olette kouluttautuneet vertaisarvioitsijoiksi, niin teillä on toinenkin titteli niin sanotusti. Ei tarvitse olla aina sairas tai mielenterveyskuntoutuja. Voi olla vertaisarvioitsija. Se on tosi tärkeää. Entäs mitä sulla on kokemuksia? No mulle ihan henkilökohtaisesti on ollut tärkeää se, että tehdään asioita näkyväksi. Sellaisia asioita, mistä ei aina tiedä, että kenelle niistä voisi kertoa tai kuka niitä kuulisi. Ja sitten toinen, mikä lämmittää mun mieltä ihan erityisesti, niin on tietysti se, että Oulussa ja Rovaniemellä on myös koulutettuja henkilöitä tai ovat halunneet kouluttautua. Eli tämä ei ole mikään Helsingin tai Etelä-Suomen juttu, vaan ihan koko Suomen juttu. Tuleeko teille vielä mieleen, kun te olette tehneet näitä arviointeja, niin mikä sieltä on noussut sellaiseksi keskeisemmäksi niin kuin tulokseksi? Tuleeko teille sellaista mieleen tässä? No mä kerron tuossa yhden tapauksen. Yhdessä yksikössä asukkaat olivat palatekkani jälkeen perustaneet oman aivodiihensä. Eli asukkaiden omat kokoontumiset. Tavoitteena heillä oli kehittää toimintaa vain asukkaiden kesken. Mukana oli yksi työntekijä, joka toimii sihteerinä ja avustajana tarvittaessa. Aivoriihi on aloittanut toimintansa. Itse aivoriihien asukkaat saivat vertaisarvioitsijalta. Tämmöistä toimintaa, kun olisi joka paikassa, niin hyvä on. Kyllä. Ja tuo nimenomaan, että asukkaat päättävätkin, että tämä on meidän aivoriihi, tämä on meidän kokous. Niin sitten me ollaan ehkä päästy jo yhteen tavoitteeseen. Kaiken toiminnan ei aina tarvitse olla ohjaajien ohjaamaa tai avustajien järjestämää. Tällaisia tuloksia on myös saatu. Esimerkiksi monet sosiaalityöntekijät ovat sanoneet, että tämä vertaisarviointi vastaa aikuissosiaalityön tavoitteisiin. Ja tätä voidaan pitää ihan niin kuin yhtenä laatukriteerinä, että on toteutettu siellä asumisyksikössä tällainen asukkaita kuuleva laadun arviointi. Sitä en tiedä sitten, kun tulee kilpailutus, että onko se 0,2% vai peräti 0,4% siitä kilpailutusarvosta. Mutta kuitenkin esimerkiksi tuolla Vantaan kaupungilla on ollut tällainen vahva aatos siitä, että ne yksiköt, jotka ovat toteuttaneet vertaisarvioinnin, niin saavat lisää laatupisteitä. Se on tärkeä juttu. Asukas tuossa sanoo, että aluksi jännitti, vertaiselle oli kuitenkin helppo puhua kaikista asioista. Oli ihanaa, kun teillä ei ollut kiire. Aika usein me saadaan sellaista palautetta, että asumisyksiköissä on kiire. Se voi olla tehtyä kiirettä tai opittua kiirettä. Tai sellaista kiirettä, jota ei oikeastaan olekaan. Haluatko tähän kommentoida? Lyhyt kommentti. Tai teen näistä kiirettä. Tee näistä kiirettä. Niin, sitäkin se voi olla. Joo. Ja sitten kun vertaisarvioitsijat menee ja kuuntelee, niin todella usein saadaan kuulla sitä, että olipa ihanaa, kun teillä ei ollut kiire. Teillä oli aikaa mulle. Voidaan miettiä, mitä tämä kertoo niin kuin asumispalveluiden tilasta tällä hetkellä, jos asukkaalla on tunne, että on jatkuvasti kiire ja se vaikuttaa tähän kuuntelemiseen. Täällä Porissa Tuula Niinikoski on sanonut, että vertaisarviointi ohjasi meitä työntekijöitä ajattelemaan asumista asukkaiden kannalta. Tämähän on heidän kotiinsa. Eli voidaan useasti näissä arvioinnissa pohditaan, että lähdetäänkö asukaskulttuurin kannalta vai työntekijäkulttuurin kannalta. Kumpi on tärkeää? Se, että asukkaat viihtyvät kodissaan vai että työntekijöillä on hauskaa töissä? Eihän se ehkä ihan näin mustavalkoista ole, mutta... No, on niin, on ollut hauskaa. Kyllä. Se on välillä sellaista, että pitää vähän hakea sellaista kultaista keskitietä. Yksi kommentti. Joo. Se on myös hauska se, että ei ole tekemässä työtä oikein ja on tyytyväinen. Kyllä. Näinpä. Se on tärkeää.
Tuosta vielä näistä tuloksista sanon sen verran, että kun esimerkiksi Johanna sanoit, että ASPA-palveluilla palvelusuunnitelma on se väline, jolla asukas tulee kuulluksi, niin mikä meille on hälyttävää, niin suunnilleen 70% vastaajista ei muista eikä tiedä, että ovatko he osallistuneet palvelusuunnitelmakokoukseen tai kuntoutussuunnitelmakokoukseen. Ja tämä on sellainen juttu, että tämä on aika huolestuttavaa, koska se palvelusuunnitelmahan pitäisi olla väline siihen asukkaiden niin kuin kuulluksi tulemiseen ja oman elämän palveluiden suunnittelemiseen. Meillä on myös huolestuttavia tuloksia siitä, että suunnilleen 70-80% näistä 800 ihmisestä, keitä me ollaan haastateltu, niin eivät ole saaneet itse valita, missä he asuvat tai kenen kanssa. Erityisesti tämä parisuhdeasia usein hiertää, että ei ole riittävän isoja asuntoja esimerkiksi, minne voisi muuttaa sitten parisuhteessa asumaan. Olisiko tästä teillä vielä kommenttia tästä asuinpaikan valitsemisesta? Mitä mä olen käynyt tuossa lavussa, siellä oli monenlaisia asuntoloita, oli jätetty. Asukas oli jätetty. Mä en koske ASPAn asuntoja, mutta muita käynyt noissa. Siellä oli jätetty asukas, pannut oveksi lukkua yöksi ja tähän on puututtu sen jälkeen. Ja muitakin vastaavia tilanteita on ollut sillä, että se asiakas jätetty vähän niin kuin heitteelle. Mutta palautteessa, kun annettiin siihen palautteen, niin jokainen luvan hoitaa omansa oikein ja parantaa kaikkia mahdollisuuksia. Se palautetilaisuus on usein se tilaisuus, missä sitten ikään kuin tehdään näitä lupauksia. Mitä me luvataan asukkaille tästä eteenpäin? Tai onko jotain, mitä asukkaiden pitää luvata työntekijöille? Et käydään vähän niin kuin yhteistä keskustelua siitä, että miten se vuorovaikutus toimii. Joskus voi olla, kuulkaa, tosi pienistä asioista kiinni. Voi olla, että keskustellaan siitä, että tervehditäänkö aamuisin. Tai että kun mennään asukkaan ovelle, niin koputetaanko oveen ja odotetaanko minuutti, vai mennäänkö suoraan, mennäänkö omilla avaimilla. Mut tosi tällaisia pieniä arjen asioita, mistä sitten välillä neuvotellaan. Tässä sanon lyhykäisesti vielä, että Raha-automaattiyhdistys tukee meidän toimintaa ja kattaa valtaosan näistä kuluista. Vertaisarvioinnin tilaajalta me otetaan tällainen omavastuuhinta, joka käsittää vertaisarvioitsijoiden palkkiot ja matkakulut. Se on sellainen 20€ per haastateltava asukas ja sitten palautteen työstämiskulut. Tässä kuvassa Antti ja Jaana ja Tanja polkee polkupyörillä, että yritetään löytää aina se halvin mahdollinen ratkaisu liikkua ja siirtyä paikasta toiseen. Ja se on tietenkin meillä aina välillä haaste se, että ollaan tukiasumisen puolella, jossa ihmiset asuu ympäri kaupunkia ja sitten pitää fillaroida tai käydä heidän kotonaan, mutta minun mielestäni tämä on aika pieni haaste siihen nähden, minkälaista itsenäisyyttä se tuettu asuminen heille sitten. Kävelyä tulee vielä halvemmaksi. Niin. Kyllä. Joo, mutta nyt me aletaan tässä aikakoneen matkalla lähestyä sitä päämäärää, eli sitä tulevaisuutta. Nyt mä haluaisin kuulla, Anni, sun näkemyksiä siitä, että mikä se asukkaan rooli voisi olla tulevaisuudessa. Ihan pakko eka sanoa, että mulle aina särähtää korvaan se, että asukkaan tulevaisuus. Että onko se niinku mulle annettu tulevaisuus? Ja onko mä asukas, jos mä en asukkaan palvelutalossa? Että voiko multa sitä niinku sille? Se on mulle aina semmoinen, tätä on kysytty ennenkin, tämä on tosi suosittu kysymys itse asiassa. Asukkaan tulevaisuus ja se rooli siinä. Ja se on musta vähän vaikea silleen, koska se tosiaan musta asukkaan rooli on tosi erilainen. Mä oon itse asunut palvelutalossa ja sitten ihan omistusrivaariasunnossa ja kyllä se on erilainen se rooli siellä ja myös se tulevaisuuden rooli on sitten erilainen. Enkä mä pysty tässä ihan lyhyesti sitä niin kuin ehkä käymään läpi, että mitä se olisi. Että jos tää sun kysymys nyt koskee niin kuin ehkä palvelutaloissa tai asumisyksiköissä asuvin, mä en tiedä haluanko mä vastata. Koska en mä voi tietää, millainen heidän tai meidän tulevaisuus on. Mutta sitä mä ehkä toivon kuitenkin, että,
tai näen sen niin, että tulevaisuudessa puhutaan erilaisten kansalaisten rooleista ja että tämä asukkaan roolia on ehkä vaikea kehittää eteenpäin, koska siinä voi olla, ei välttämättä, mutta voi olla taustalla se, että se asukas on siellä asumisyksikössä. Ja sen takia mä toivon, että puhuttaisiin niin kuin kansalaisten rooleista. Tai jollain muulla nimellä kuin asukkaan. Tämä on vähän sama, kun puhutaan usein osallisuudesta tai osallisista. Niin kuinka moni teistä tuntee, herää aamulla ja miettii, että mihinkäs minä tänään olisin osallinen? Tai voisinkos minä nyt tätä osallisuuttani vahvistaa tänään? En tiedä, mutta jotkut miettii, jotkut ei, mutta hirveän helposti, kun me puhutaan asiakkaista tai asukkaista, niin me jotenkin nähdään se sillä lailla ulkoapäin tulevana, että mitenkäs nyt sinun osallisuutesi? Tavoitanko mä vähän niin kuin sitä ajatusta? Joo, kyllä. Minä voin sanoa tuohon, että semmoinen Aspalon ryhmätoimintaa päivisin ja siellä on kaiken, siellä on piirtämistä, siellä käydään reissussa, käydään, mekin käytiin tuossa presidentin linnassa, siellä Kultarannassa ollaan käyty, reissuja tehty ja tämä touhu parantaa porukan henkeä hirveän paljon. Ja toivon, että kaikki ainakin Aspalla tai kaikki muutkin noita toimia, niin käytsivät tätä hyväksi. Kyllä. Ja sekin juuri, että saa itse valita, että osallistuuko vai eikö osallistu. Aina ei tarvitse olla yksin. Se on tärkeä juttu kanssa. Yksinäisyys on, se on hirveää. Kyllä. Mutta ainakin Aspossa saa, siellä on ryhmiä. Mäkin olen ollut ryhmässä jo 10 vuotta. Ja olen parantunut hirveän paljon tullut. Ei ole pelkotiloa eikä mitään muitakaan tiloja, että kaikissa ihmisissä samanlaisia. Se on tärkeä juttu. Joo, mä mietin vertaisarvioinnin tulevaisuutta. Mä haluaisin jotenkin nähdä, että olisiko 10 vuoden päästä vai olisiko 20 vuoden päästä. Mä en tiedä, mikä olisi realistista. No ehkä sanotaanko, että 20 vuoden päästä tämä vertaisarviointi olisi tehnyt itsensä tarpeettomaksi. Arvatkaa minkä takia? No kun jokainen osaa verrata itseensä. Niin, se voisi olla. Tai sitten mä ajattelisin niin, että mihin me tarvitaan vertaisarviointia, jos meillä ei ole enää asumisyksiköitä. Niin. Jos ihmiset saa asua siellä, missä haluaa, siellä, missä muutkin asuu, ja saavat sinne omaan kotiinsa niitä palveluita, joita itse tarvitsevat. Eli teltassa. Teltassa. Niin. Jos me kaikkia tunnellaan. Niin, kyllä. Joo, sano vaan. Villa, jos nää asukkaat niin. Jos sä, niin kuin sä sanoit, että asumisyksikössä, mennään niitä kotiin sitten. Niin, kyllä. Sitä haastattelua, että miltä tuntuu sun kodissa asua. Kyllä. Villa, Anssilla on asia. No sano Anssi vielä. Niin, mulla oli sitä, että voihan sitä vertaisarviointia tehdä niin kuin siinä, että sitä oikeaa palvelua sinne omaan kotiin. Kyllä, nimenomaan. Et saa just sitä palvelua omaan kotiin, mitä tarvitsee. Niin. Mä haluaisin nähdä sillä tavalla tämän tulevaisuuden. Mut joo, mä oon kyllä edelleen todella innoissani ja iloissani tästä vertaisarvioinnista, että ei me olla tästä vielä luopumassa mihinkään. Ai jos joku voi puhutaan navettaakin. Nyt tulee niin paljon kysymyksiä, että mä luulen, että me jatketaan vertaisarvioitsijoiden kanssa sitten. Varmaan iltapäivällä on aikaa vielä keskustelulle ja kysymyksille. Niin mut näistä yksilöllisistä palveluista puheen ollen, niin aivan kohta meistä ja teistä jokainen pääsee valitsemaan, että juoko kahvia vai juoko teetä vai juoko kenties kylmää vettä vai meneekö ensin tutustua näihin Aspa-messuille. Täällä on erilaisia Aspa-kotien esittelyjä ja Aspan toiminnan esittelyjä. Vai haluaako kenties kysyä jotain meidän kokemusasiantuntijoilta? Nyt on monta kokemusasiantuntijaa täällä paikalla. Kaikki osaavat kertoa vertaisarvioinnista. Käyttäkää tätä tilaisuutta hyödyksi. Ja on vielä vaihtoehtoja. Jotkut ehkä jalat ristissä jonottaa tuonne vessaan johon kovasti, koska tämä nyt loppuisi. Mutta kaikkia ehtii tehdä tässä tauon aikana. Ja vaihtoehtoja meillä on, mistä valita. Se on onneksi hyvä juttu tässä
asumisen kentällä ja myös tässä seminaarissa. Tähän tilaan me palataan sitten silloin 14.15 takaisin. Voitte tutustua myös meidän materiaaleihin tuolla esittelypöydillä, esimerkiksi tähän osallisuuden olotiloissa oppaaseen, sitä on sieltä tilattavissa. Mä haluan omasta puolestani kiittää kaikkia vertaisarvioitsijoja ja Aspaa 20 vuoden iästä. Toivottavasti toisen 20 vuotta. En tiedäkö minä silloin, mutta toivotaan. Onneksi olakoon. Haluatko Anni sanoa vielä? Kiitos. Kiitos. Sitten vaan kahvin kimppuun kaikki. Kiitos.